valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Kaksi osallistui siis koelähtöpaalulta, yksi Luigi Webb ja Jarmo Saarela ja 2160 metrin matka sitten numero 2 Villi Terttu, Olli Koivunen. Kärjelle avauspuolikassa 24,5. Numero 2 Villi Terttu, ensimmäistä 500 metriä, aika on 38,5. Tuhat metriä numero 1, Luigi Webb 21,7. Tuhat metriä numero 2, Villi Terttu, aika on 36,5. Yksi Luigi Webb, kolmas väliaika 19,8. Kolmas väliaika numero 2 Villi Terttu 36,5. Korotaan siis 35,5. Päätöspuolikkaat koe lähtee numerolle 1 Luigi Webb 19,7 ja numerolle 2 Villi Terttu 36,5.